Eli moi, mä teen tän tälle videopostauksen. Tää tuli nyt vähän myöhässä, koska mun olisi pitänyt tehdä tää aikoja sitten. Eli tänään mä ruokin yhden hevosen, koska tällä hetkellä meidän tallilla on vain 3 hevosta. Yksi on Romeo, sitten on Molla ja sitten on tuo London tuossa. Niitä mä sitten ruokin. Siis tänään vaan Londonia, koska se on nyt tässä paikalla. Koska mä en nyt jaksa millään hakea niitä muita tuolta sisältä. Elikkä mä otan nyt siltä menen nahvia tänään varmaan tonne noin. Kuvaan ehkä sitäkin vielä. Kun me ollaan tuolla refektiä, mutta ehkä tänään. Mutta pidetään pieni tauko. Okei, mä katson. Eli joo, tuossa on toi tauko, niin me ei olla muutettu edes paikkaa vielä, mutta mä nyt laitan tuossa ruoan. Elikkä pidetään pieni. Okei, elikkä no niin, tuossa nyt siis on tämä ruoka. Ja mä kaadaan sen nyt tollaseen kuppiin tällaiseen. Se on tommonen. Tää on ollut kylläkin frisbee, mutta mä sain tän mun kaverilta niin että tällaisen chille, niin pidetään tauko, koska se syö ensin, joten pidetään tauko. Tai katsellaan maisemia, aivan sama. Elikkä se syö nyt, niin mennään tuonne ulos vähän kuvailemaan. Ei tää nyt näy tässä. Mä en tiedä mikä tää lahtu on vähän huono. Kun ollaan tuolla alhaalla, niin välillä vaihtelee. Eli pidetään. Eli me lähdettiin nyt täältä kotoa. Ja Londonille kuuluu sitten tällainen koriste. Tai ei nyt kuulu vaan laitoin. Ja loppuun jotain ääniä sitten alkaa ihmetellä, miksi kuuluu. Joo. Nyt taas laatu huonone. Todella pahasti. Elikkä mitenköhän mä kuvaisin taas, kun vaikeeta pitää tätä kameraa. Ei ole tällaista pääkameraa vielä ostettu, mutta en nyt viitsi. Tuolla on tullut, joten niin, elikkä juostaanpa pois paikalla. En ole täällä, missä sanoinkin, että ollaan. Mä laitan nyt tämän. Mikä tämä nyt? Ihmeellisen kameran. Puhelimen. Puhelimen tähän näin kuvaamaan. Jos mä vähän sekoilen, niin en tiedä mistä johtuu. Tai tiedän, kyllä tietysti mä tiedän mistä tämä johtuu, mutta mä nyt asettelen tätä puhelinta, niin pidetään Elikkä jos on nyt, kertokaa jos on huonosti ollut, ettei oo näkynyt mitään, niin kertokaa vaan mulle, koska nimittäin se saattaa olla aika huono. Yritetään nyt.
Elikkä joo. Tällaista pientä videota. Mutta jos haluatte jotain vielä videoita, myös muuta LVS-videota, elokuvia, pihasmaideita tai niitä, mitä liian sitten onkaan, mutta videopostauksia tulee varmaan ja tallipäivän videopostauksia pihosilla, koska en saa kuvata tallilla vielä. En ole niin luotettava, mutta varmaan tulee noita kisavideoita ehkä. En tiedä, sorry. Ehkä, joo, mä muuten kuvailen vielä hetken aikaa, koska mä kuvaan nyt sitä yhtä laidunpaikkaa, mikä on täällä pihalla, koska mä saan kerrostalossa niin. Mut kuitenkin laittakaa viestiä, jos siis kommenttia luettelemaan puhelinnumeroani, enkä oikeeta nimiä. Siis mieleni sekoon, koska niin. Niin täällä siis on tämä laidun, mutta tuolla on nyt jotain kouraa, niin älkää välittäkö muita, vaan välittäkö vaan video. On vähän vaikea tilanne. Siis tässä on vaikea kuvata, kun se oli 2 tyyppiä. Ei kyllä viitti kuvata täällä. Tai niin edespäin. Mä taidan mennä johonkin muualle kuvailemaan. Elikkä joo. Niin. Mä käyn äkkiä toisessa paikkaa, joten tehdään pause.